tässä. Aloitetaan sillä kysymyksellä, että kuinka pitkään on ollut Kurdistanissa asunut siellä kaupoittaa? Mä olen ollut siellä töissä vuodesta 2009 vuoteen 2012, eli noin 3 vuotta, mutta sinä aikana olen ollut myöskin pitkiä aikoja Suomessa. Sä oot kirjoittanut paljon, sun kirjoituksia Suomessa ovat tunnettuja kurdeista, kurdien tilanteesta ja heidän kulttuurista. Joo. Miltä se näyttää tämä nykyinen tilanne? Tämä tilanne Shengalissa ja jesidien keskuudessa ja Mosulin alueella on hirveä, mutta tärkeintä on nyt se, että pystyvätkö kurdit tekemään yhteistyötä. Ja viime päivinä siitä on tullut tietoja, että yhteistyö on lisääntynyt. Eli mun mielestä tärkein asia on kurdien keskinäisen yhteistyökohtalo. Ja kansainvälinen apu, joka on hyvin tärkeä, niin on kuitenkin vasta seuraavaksi tärkeä asia. Kuten historia näyttää, kurdit ovat epäonnistuneita tässä yhteistyössä pitkään. Kuinka he onnistuvat tällä kertaa ylläpitää tätä yhteistyötä? Tämä on kurdien yhteisön asia. Mä näin, että aikaisemmin kurdit on eläneet niin eristäytyneenä toisistaan, että yhteistyö on sen takia ollut vaikeaa. Mutta nyt on nuori uusi sukupolvi, joka on pystynyt kommunikoimaan sekä diasporassa että internetin ryhmissä keskenään. Ja silloin tämä eri alueiden tuntemus on lisääntynyt ja tämä prosessi etenee koko ajan ja se, että tapahtuuko se hitaasti vai nopeasti, niin sen vasta aika näyttää, mutta oikeaan suuntaan ollaan menossa. Onko mahdollista kurdit puoluepolitiikkaan seurauksena saada itsenäisyyttä? Mun mielestä Etelä-Kurdistanin itsenäisyys on vain yksi asia. Ja jos syntyy pieni Etelä-Kurdistanin, pieni itsenäinen valtio Etelä-Kurdistanin, niin se on niin kuin mini-Kurdistan. Eli siellä asuu vain noin 15% kaikista kurdeista ja muiden alueiden ongelmat säilyy ennallaan. Ja jos Kurdistan itsenäistyy ilman muiden kurdialueiden tukea, niin tämä itsenäisen valtion tilanne on hyvin haavoittuvainen. Eli kurdien keskinäinen yhteistyö on mun mielestä tässäkin asiassa tärkeämpää kuin kansainvälisen yhteisön hyväksyntä, vaikka sekin on tosi tärkeää. Miten Etelä-Kurdistanin puolueet voi oppia tästä Shengalin tappiosta, kun peshmergat eivät kestäneet sissimiehiä? Tämä tilanne on siellä sama kuin muissakin konflikteissa Kurdistanissa, että kurdien täytyy tehdä yhteistyötä keskenään. Se, että mikä on nimenomaan Shengalin tilanne, niin sen analysointi tässä vaiheessa, kun kriisi on vielä näin paha, niin on ehkä liian aikaista. Et sitten kun tilanne ei ole päällä, niin sen jälkeen on aika niin kuin pohtia tätä ja vetää niitä poliittisia johtopäätöksiä. Ja tällä hetkellä tärkeintä on vaan ajaa vihollinen Shengalista pois ja vapauttaa se kurdeille. Eli mun mielestä ei riitä, että puhutaan pakolaisten auttamisesta Shengalista. Se on tärkeää sinällään, mutta yhtä tärkeää on se, että Shengal ei jää ISISin käsiin. Ja sitten kun nämä tärkeimmät asiat on hoidettu, niin sitten on aika pohtia niin kuin pitemmän tähtäimen kysymyksiä. Valtion nimissä terroristijärjestö ISIS. Kurdistan ei missään nimessä ole halunnut olla tässä osapuolena, mutta se on joutunut tähän tilanteeseen. Ja sen takia me olemme tänään täällä tuomitsemassa sitä, mitä Kurdistanissa tapahtuu. Ja tuomitsemme ISIS-joukkojen, ISIS-terroristien hyökkäyksiä, mutta samalla annamme tukeamme hyökkäysten kohteeksi joutuneille siviileille ja Kurdistanin aluehallinnolle ja kaikille muille Kurdistanin peshmerga- ja gerillajoukoille, jotka taistelevat niitä vastaan ja yrittävät säästää ihmishenkiä siellä.
Ilkka, sä oot pitkään ollut kurdien kanssa, sä oot tehnyt työtä ja oot käynyt itse Kurdistanissa. Miltä se tuntuu tilanne tällä hetkellä Helsingin keskustassa katsottuna? No, erityisesti varsinkin nyt enää meillä on mielenosoitus täällä liittyen tähän ISISin tilanteeseen ja varsinkin nyt Pohjois-Irakin osalta. Mä oon itse tässä noin puoli vuotta vuosteen aika paljon työtä täällä sekä Rosavan Kurdistanin yhteyksien rakentamisesta Suomeen ja nyt viime viikkoina myöskin konkreettisten tukirahoitusten rakentamisessa yhdessä suomalaisten järjestöjen kanssa näille jesidipakolaisille. Näinä aikoina niin kun tapahtuu asioita, joita ei olisi uskonut vielä kaksi viikkoa sitten mahdolliseksi. Ja on monessa suhteessa historiallinen asia, moni asia menee tämän ISISin terrorin osalta uudeksi. Ja yksi tärkeinen piirre, jota erityisesti haluan korostaa, on tämä toive siitä, että kurdit löytävät vahvasti myöskin yhtenäisyyden keskenään. Tiedämme nyt, että yllättäviä asioita on kaikkien keskeisten kurdiryhmittymien asevoimat ovat yhdessä tällä hetkellä Kurdistanissa. Ja toivon mukaan tämä kurdien itsenäisyysmahdollisuus menee eteenpäin ja toivon kovasti, että ennen kaikkea siinä nähdään myöskin tämä koko Kurdistanin itsenäisyys, länsi, itä, etelä ja pohjoinen. Mun mielestä kurdit on hyvin ystävällisiä ja tulevat toimeen erilaisten ihmisten kanssa todella hyvin. Ja iloisia, hyvin vastaanottavaisia ja minun mielestä ihan miellyttäviä ihmisiä. Mä olen Tarja Niemi ja olen Kurdistanissa vieraillut kahteen kertaan vuonna 2004 ja 2008. Ja mulla on paljon kurdiystäviä tällä hetkellä, ystäviä, jotka on Kurdistanissa, eivät ole päässeet palaamaan sieltä Suomeen. Ja meidän tehtävä suomalaisina on olla mukana tässä rauhanprosessissa ja olla tietoisia siitä, mitä Kurdistanissa Irakissa tapahtuu. Siellä tapetaan siviiliä, siellä tapetaan lapsia, haudataan ihmisiä elävältä hautoihin siellä. Semmoisia kauheuksia, mitä mä en olisi koskaan uskonut, että siellä tapahtuu enää sen jälkeen, kun mä ajattelin 2004, että nyt tilanne on siellä stabiili. Missä määrin suomalainen media antaa tietoa kurdeista? Aika vähän annetaan kurdeista tietoa, että kyllä niin kuin asiat taisi olla paljon enemmän mediassa esillä Suomessa, että ihmiset tietäisivät, minkälainen tämä Kurdistanin tilanne on ja mikä kurdien tilanne koko maailmassa on. Täällä on paljon kurdeja, he ovat kerääntyneet ja osoittavat mieltään. Mutta erilaisia lippuja on olemassa täällä. Mistä se kertoo, että erilaiset värit ja erilaiset liput ovat liehumassa täällä keskustassa? Mitä puuttuu kurdeilta? Kurdeilta puuttuu tietty yhtenäinen tahto hoitaa asioita vielä. Että se on hyvä, että ihmiset on poliittisesti tietoisia ja ovat lähteneet aktivoitumaan hoitamaan asioita, mutta vielä puuttuu se joku semmoinen, mikä meillä suomalaisilla on tullut silloin, kun me ollaan saavutettu itsenäisyys. Mitä sun viesti meille kurdeille Suomessa asuville kurdeille? Mun viesti on teille, että tehkää vahvasti yhteistyötä ja saavuttakaa se yhtenäisyys kurdeilla, mikä kuuluisi teidän saada, että saisitte oman maan. Teitä on kuitenkin semmoinen 40 miljoonaa, jotka tarvitsisi oman maan, niin kuin me saatiin aikanaan suomalaiset Suomeen meille. Kurdien asemiehet peshmergat tällä hetkellä tekevät töitä yhteistyötä Kurdistanissa rintamalla. Ensin haluan vastata, että mulle se peshmerge ja gerilla ovat sama. Ne ovat meidän kaikki, meidän armi. Heidän puolesta olen niin ylpeä, että Kurdistanin presidentti eilen kävi gerillan ja kysyvät heidän ja he tulevat toisessa puolessa, että Kurdistanin neljän puolesta me olemme yhdessä. Visi Kurdu Kurdistan! Visi Kurdu Kurdistan! Visi Kurdu Kurdistan! Açur Parçay Kurdistan! Açur Parçay Kurdistan!
jos puhutaan siitä, että Etelä-Kerkun puolella noin 40 kilometriä, meidän kylät siellä sijaisi muutamia, ja ne on ihan alun perin siellä, sieltä kotoisin näitä kakilaiset ja niin poispäin. Ja ne on ihan kovasti uhkauksen alla, tai sanotaan taisteluviivalla. Kylistä on tyhjennyt totaalisesti niitä lapsia ja vanhuksia ja naisia ja niin poispäin. Vapaus! Vapaus! Kurdistanin vapaus! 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 Kurdistanin vapaus! Mä oon Tarja Kantala, ulkoministeri toimija ja erityisavustaja, ja ministeri lähetti minut tänne. Sitten me täällä on myöskin Mari Korhonen, meidän keskeinen virkamies tästä. Hoitaa juuri näitä kysymyksiä. Ja ulkoministeri Tuomiojan terveiset teille on se, että tämä huoli on hyvin aiheellinen. Se on EU-ulkoministereiden ja meidän Suomen ulkopolitiikan nyt näitä keskeisiä kysymyksiä, joita parhaillaan mietitään, että mitä voidaan tehdä. EU-ulkoministerit kokoontuu huomenna Brysselissä. Suomesta nyt poikkeuksellisesti tähän kokoukseen osallistuu kehitysministeri Pekka Haavisto, koska siellä on juuri nämä humanitaariset kysymykset monelta kantilta esillä. Tiedetään, että apua tarvitaan nopeasti ja on tässä selvitetty ja käyty keskusteluja eri maiden kanssa. Ja ehkä nyt se arvio on siitä, että erityisesti tarvitaan nyt sitä kansainvälistä yhteistyötä siinä, miten apu toimitetaan perille. Ei niinkään siitä, että kuinka paljon apua sitä jo niin kuin lupauksia ainakin on olemassa. Nyt tarvitaan yhteistyötä ja sitä me yritetään tukea. Suomi todella haluaa nähdä nopeita tuloksia siinä ja me on ainakin nyt arvioitu, että sinänsä meidän ei välttämättä tarvitse niin kuin omia päätöksiämme muuttaa, vaan niin kuin olla tukemassa EU-maita ja kaikkia organisaatioita siinä, että se apu jaetaan siellä nopeasti perille.